No niin, aloitetaan ensimmäinen Terraria-video. Taas se lataa 5 tuntia. Okei, 2 minuuttia. Minuutti. Hei. No niin, elää. Hei. Hei. Noniin. Nyt toimi. Nyt toimi. Mitä hitto toikin? Ice block. Sitä on niitä kuin Minecrafti, mutta 2D. Kun Minecraft on vähän niinku 3D-vaska. Voin tehdä Minecraft-videoita, jos joku haluaa. Jos on pakko. Opas. Vois katsoa sitä puunkin. Terrarissa ainut hyvä puoli on aamu. Silloin kaikki zombit ja silmät häviää. Siis ei mun silmät, vaan ne monsteri-silmät. Joo, mun pikkusiskus anteeksi tulee. Joo. Joo, siihen loppuu mun aikaa video.